Tervetuloa Miikan videot kanavalle uudettiin. Mut joo. Nyt päästään kotiin ja kotiutuu ja pääsen sitten vammauspäivän kautta sitten kotiin. Ja parempi fiilis, niin se on hyvä. Siinä talossa oltiin ja sitten siirryttiin tuohon. Ja nyt lähes bussilla vammaukseen. Tutussa hississä matkalla tuttuun kerrokseen. Näin. Pääsinpäs. Kyllä se rankkaa on vielä, mutta se ehkä astetta helpompi on nyt kun silloin viimeksi. Ja nyt noin. Kotiin vammaispäivä loppu. Ruusu saa tuo myös korttikin ja niinku kuvista näkyy, niin joo, nyt rauhallisesti kotiin. Eli joo, nyt mä oon ollut pari tuntia kotona. Ollaan oltu. Joo. Eli nyt ollaan sit kotiuduttu, että 6 päivää oltiin sairaalassa. Ja tästä se kuntoutus alkaa sitten taas, että keuhkokuume, niin sanottu, melkein varmaan selitetty, että antibiootti saa nyt tehdä suun kappillerinne ja sellaista. Ja mut joo, ei mulla kai tässä sinänsä ihmeempiä oo, että viimeinen vammauspäivä, haikea olo, mut hyvä, että pääsin sinne, että se oli hienoa. Ja en kyllä malta odottaa, kun pääsee taas nukkumaan illalla. Oma se peti ja lakanatta tyynyt. Se on hyvä juttu. Eikä tarvi miettiä tätä noita retkuja käsissä tai siinäkin pistoja tai noita hengitysjuttuja, kun sehän on vähän epämukavaa ollut kunien kanssa. Niin, nyt pääsee niin sanotusti normaalisti taas nukkumaan. Ja joo, nyt edetään ihan rauhassa ja tehdään tommosia rauhallisia pieniä kävelyitä ja sellaista. Ja tänään vielä lääkkeet saa, niin se on hyvä. Mut joo. Eiks muuta, niin nyt ollaan taas kotona ja päästiin sairaalasta pois ja oli viimeinen vammaispäivä ja sellaista. Mut joo, kiitos kun katsoit videoa. Nyt ollaan pitkästä aikaa kotiuduttu ja vielä ei ole normaalit videot tuu, mutta jossain vaiheessa ne tulee. Mutta kiitos kun katsoit videoa ja meikäläinen kiittää, kuittaa ja kumarraa. En kumarra. Mä oon kumminkin. Joo. Kiitos ja hei. Tilatkaa Miikan video. 2